Anna? Simo tässä vaan. Simo. Simo. Ei tässä sen kummempaa. Ihan vaan soittelin tässä. Kuule Simo, sä et tiedä mitä iloinen mä oon siitä, että soitit mulle just nyt. Ai ihan totta. Joo. Voisit tulla tänne nyt heti. Kato kun tuossa kadun kulmassa on seisoskellut joku omituinen hyypiö. Sateessa ainakin tunni. Ai, sataako siellä? Joo. Simo, tuu nyt heti. Mä pidän sit silmällä sitä hyypiötä. Okei. Okay.